Keikkaan astuu Kehäkettu ja Setä Koponen näpäräkavereineen. Pitäkää kiinni pienistä pippeleistä ja roikkuvista tisseistä. Se on menoa nyt. Harra Kirjo taas täällä, joten mikki on päästävä testaamaan. Räppää kuten huomaatte, en tullut ketään mestaa. Suomi lyrikka on ala mitä friikkaan. En siis oo tää luennoimas mitään logistiikkaa tai ballistiikkaa. Ihan yks ja vitun hailee. Mun suu käy vaan nopeeten ja sitä mut haikailee. Mukanani edustaa kone, setä sekä tuomio. Kun tämä kvartetti rokkaa, jengi otettava huomioon. Ulkonäkötaidot ja rankaiseva tyyli. Mistä tippuu joka MC ja joka vitu lyyli? Jengi kysyy mitä vittu häijä missä milloin. Siellä Kehäkettu ja noin vammaiset siispä silloin. Silloin omalla vittu sairaan tavalla, kun muijat seikkaa berberikoht mun tahdis Pohjois-Navalla ja Himalajalla. Tai ehkä Kajanissa, mä suoritteleen ketään missään nimessä dissaa. Ja vinyli on se, mihin olen tykästynyt. Ja kaikki kunnon spedeihin lopen kyllästynyt. Mut depressio lääke, Jim Beam ja turpaki. Siihen pari spliffi ja sehän on sitten siinä. Koska tehomeditointi kuuluu mun harrastuksiin myös. Sen takia helppo koulu enkä todellakaan käy työ. Sätti, silloin omalla vitu sairaan tavalla. Kun muijat on vetämässä turpaa silloin kun hinkki rokkaa lavalla. Ei siis mitään kakofonia, vaan ainoastaan monia kovia riimejä kun mä rokkaan mikrofonia. Tuomio toimittaa frontaajat katatoniaan, kun lyrikat tippuu kuin Estonia. Nännit kovina, ämmät kuuntelee mun rivoin metaforia ja alapäähuumoria, kommentteja luokattomia mun omia. Vano sanotuksi loputtomia, jotka tyhjätään sun pääs kuin lobotomia. Edustan Olaria, iskuryhmän riippumattomia biittejä sekä ikuist Suomi-riimimaratonia. HC-dokajia, suuri määri alkoholia ja lukemattomia kusetettu sairaslomia. Iskuryhmä! Me tiputetaan levottomia, raitoi vitun aitoja, mut emsit haluis omia. Paskajahamista, rentogettoseremonia, sen verran fättiä, että täpärät on sanattomia. No sehän on tullut jo selväksi, et iskuryhmä jättää sut pelkäksi häviäjäksi, sun ei kande edes yrittää räppääjäksi. Kun sä huomaat kuka on vastas ja sun omat läpät muistuttaa sun alaikäistä lastas. Joten mä usko, että tää homma nyt sun kohdalla natsas. Jätkä seisoo paskan jäykkänä kuin mikäkin patsas. Don kone ei todellakaan yski, vaan mä pistän tietysti. Vitu dopit riimit rauhallisesti ja hillitysti. Se on ihan yksi lysti, jos me lähetään jäbien kerran viinaa vetää. Tai sit täpärin rauhan lyrikolla kymmetetään. Tällä hetkellä on keis molemmat. Me ollaan molemmissa lajeissa kovimmat. Molemmat menee kaupaksi vaikka ois kui kovat hinnat. Sä et kestäis puolt minuuttia, mä voin rokkaa mut timmaa. Ja siinä vaiheessa koko vitu yleisö on kontillaa. Tää on yksistä monista demonstraatioista, joista pitäis tyhmemmänkin taju ettei moista. Suorittelua on todellakaan aikaisemmin kuultu, vaikka ehkä luultu, mut siihen on nyt tultu, et Suomi-yrkkä kuviot alkaa tästä lähi muuttuu, kun pahamainen Olari isku ryhmäpeliin puuttuu. No Koposen herra jälleen kerran mikikaa, tulee tiputtaa jonkun verran tiputtavaa lyrikkaa. Iskuryhmän backupina hoidetaan homma himaa, joka äijä huomaa kun me aletaan manifestoimaan. Julistaa sanomaan niinku raamattu sun muut koranit, parastaa show nopeammin kuin kleptomaani romaani. Sen verran dopin setti, et ennen kuin biisi oli edes soinut, niin Hupo hyökkäs pelimestalle ja takavarikoi mut todistusaineistona. Vei kulustalle sana istupa tuohon, tunnusta syyllisyytes ja mähän räppisin ja suohomaan. Kun koulu kiusaa tai dopien blisaus eli mahdoton estää. Sen faktaa niitäkin syytä vaan rehdisti kestää. Joiden mielestä tulee liian brutaali teksti ja raakoi metaforia. Mut mä en oo ikinä yrittänytkään kuulua kiva poika kategoria. Mä oon vaan vitu törkeä jäbää, emmekään mukava kaveri. Sen totesi jo ala-asteen opettajien palaveri.